White Riderilla mennään. Lempparipakka. Ennen temppua. Ennen kuin mä teen mitään, niin mä tuon mustat jätkät erillään. Eikä oo ristijätkä tossa ja patijätkä. Mä tänne vaikka taskuun ottamaan tuohon. No, tasku on hyvä paikka niille. Nyt sekoitetaan pakka. Ja nostaa vaikka tosta ja tosta. Noin. Nyt kameramies siellä. Sano jossain kohtaa seis. Seis. Okei, toi kortti. Joo. Mä käyn sen vielä ympäri. Nämä on mun uudet kortit, ja ne on niin vähän käytetyt. Mä vitsin, että kirjoitettaisit nimeä tähän. Mut ois joku merkki, no. Ei oo kynää taskussa. Mut ei vaan pitää luottaa, että ei oo tuplakortti tässä pakassa. Joo. Ruutu 7. Mä tiedän, että on vaikeeta luottaa tyyppiä, joka harrastaa huijaamista. Mutta nyt on vähän pakkoa. No, nyt mulla on taskussa, missäs tuolla, mun jätkät. Elikkä risti ja patijätkä. Ja sun kortti, sun valitsema kortti, oli ruutu 7. Joo. Painetaan se sisään. Näin. Tässä on pakka tehdä springi. Nyt sun korttis. Mä oon hypännyt näitten väliin.